Hey, Beth. Beth. Tuolla. En mä näe. Se on pellossa. Teko on pellossa. Jaa. Etsi. Kyllä se hakee. Jos ei se ole raana. Se ainakin pyöri. Hyvä, sieltä löytyy. No niin. Hyvä. Täällä. Kiitos. Hyvä. Missä se yksi on? Etsi. Se onpa Jakkon koira. Hyvä. Ja se on elävä. Se on elävä vielä. Tippu. Nouda. Se lähti hienosti. Otetaan siitä toinen luovutus. Kattokaapa, kun se ottaa sen nätisti tuossa. Tää on ihan poika. Eikä on sillä se peitä. On täällä lintua. No niin. Katsotaanpa, kutuu se kaivaa sitä. Se näki se hyvin vielä. Se on raanakko, niin se on vähän haasteellinen. Se lähtee yle. Se lähtee juoksemaan, kun se on elossa. Tulee takkaa, pojat. Mä pidän korvia. Kaukaa. Kato, kato! Lähti lentoon. Joo. Höyhenet tippu siihen malliin. Se lähti lentoon vielä koira eestä. Tippuko se siitä puusta? Tuli aika paljon ottaa. Et tulee. Kattokaa, kyllä se tulee täällä. Hyvä, täällä. Sivulle. Sivulle. Ota, nouda. Hyvä, sivulle. Sivulle.